Huttusen Mikko on tämmöstä joensuulaisesta yrityksestä kuin Karu Survival Oy. Tehdään kaiken näköistä luontoon liittyvää. Retkiä, erinäköisiä kursseja, opetetaan avotulella ruoanlaittoa, opetetaan kalastusta. Tänään mitä tehdään teidän kanssa, niin katsotaan pikkusen suomalaisen oikeastaan kalastuksen ehkä sitä kaikkein suosituinta osaa, eli suomalaista rantakalastusta mato-ongilla. Käydään läpi onginnan perusteita ja sitten vähän, että minkälaisia varusteita tarvitaan, minkälaisia säännöksiä meillä siinä on. Mutta ihan ensimmäisenä mennään mato-ongintaan ja käydään siitä perusteet läpi. Eli tarvitaan koukku, koho, siimapaketti. Sitten tarvitaan jonkinnäköisiä syöttejä ja sitten tarvitaan mato-onkivaa. Pääkala, mitä me aina tavoitellaan kesäisin varsinkin, niin se on se ahven. Sitten myöskin lahnaa on saa erittäin hyvin tällä, mikä on tosi hyvä savukala. Ja tiedetään myöskin haukia nostetun mato-ongella. Alkuinvestointi mato-onginta on tosi pieni. Tuommoinen perusvapaa maksaa 3-6 euroa. Ja sitten siihen siimat ja muut, niin ne maksaa 2 euroa. Eli puhutaan reilusti alle 10 € investoinnista. Mato-onkia kun lähdetään ostamaan, meillä löytyy eri kokoisia. Eli meillä on 3 metristä lastenvapaa, mikä on hyvin kevyt käyttää. Sopii hyvin just tämmöisille pikkukalastajille. Sitten meillä on 4-metrinen vapaa. Sitten on tällaista kookkaampaa 5-metristä vapaa. 5-metrinen vapaa on ihan selkeästi niin kuin enemmän vanhemmille lapsille ja aikuisille, koska sen käsittely on pikkusen haastavaa. Uutena juttuna on tullut myöskin tämmöiset retkivavat, jotka menee pakkauskooltaan pieneen tilaan, mutta on edelleen 4-metrisiä. Mutta onkivapa, kun laitetaan käyttökuntoon, ihan ensimmäisenä otetaan se ulos täältä. Näin ikään. Ja sitten tähän onkeen laitetaan siima kiinni. Eli otetaan täältä tämä siimapaketti. Ja siimapaketissa meillä on täällä tämä siiman pää. Avataan se. Tällä tavalla. Ja sitten laitetaan tänne ongen päähän tämä siima kiinni. Tällä ongen päässä on tämmöinen aivan pieni silmukka. Siima läpi. Läkee sitten tänne solmu. Tähän päähän käy oikeastaan mikä tahansa luistamaton solmu, eli käy aivan hyvin vaikka tuommoinen perinteinen yleissolmu, eli umpisolmu. Kunhan se on vaan riittävän tukeva, että se ei lähde luistamaan irti. Otetaan tämä siima auki. Ja nyt meillä on tässä tämän siiman kampa, mihin tämä siima tulee kiinni. Ja tämä pannaan kanssa talteen taskuun, jotta se ei häviä. Ja nyt meillä tässä siiman toisessa päässä on koho, jolla säädetään tämän siiman korkeutta. Koukku ja paino. Paino vietään koukun pohjaan. Semmoinen optimisyvyys onkia 15-20 senttiä pohja yläpuolella. Koukun kanssa tarkkana, ettei sormeensa saa. Sen jälkeen tää on valmis. Voidaan mallata vielä pituus. Tää on pikkusen pitkä ehkä. Täällä ongen päässä on yleensä tämmönen ruuvattava korkki. Me voidaan työntää tää koukku tänne sisään. Näin. Ruuvata tämä kiinni. Noin, se ei osu nyt sormeen, niin meillä on pikkusen liian pitkä siima tässä. Voidaan tosta ottaa ja passataan vähän sisään. Noin. Laitetaan tuolta tuo siima paikalleen. Tällainen hyvä pituus on varmaan tuo vavan mitta. Tuomma. Noin. Sitten sidotaan uudelleen.
Näitä myyvään Motonetissä, Prismassa, missä onkin tarvikkeita on myynnissä, niin yleensä on siellä jossakin jääkaappi, missä on matoja myynnissä. Ja tässä on meillä esimerkiksi tällaisia vihreitä matoja eläviä. Niin tämmönen sitten laitetaan siihen koukkuun ja sen jälkeen ei muuta kuin ongelma. Nopeasti syvenevät rannat, sitten tämmöiset kaislikkoiset rannat, nämä on oikein hyviä, kun ei ole liian umpeen kasvanut. Ja kun lähdetään onkimaan, niin alakautta heilautetaan tuo koho tuonne kaislikkoon. Ja nyt jäädään odottamaan ja seurataan tuota kohoa, kun se rupeaa nykimään, se alkaa mennä pinnan alle. Ja sitten kun se menee kokonaan pinnan alle, niin silloin tehdään semmoinen pieni vastanyky siihen. Ja sitten kun kala jää kiinni, niin nostetaan ylös. Paras aika ongintaan on aamulla, aikaisin. Aamulla tuosta sanotaan kello 6 eteenpäin, tuonne 9-10 on varmasti semmoinen aika hyvä. Ja sitten illalla taas siis tuossa sanotaan kello 6 jälkeen, kun alkaa vähän viilenemään ja aurinko alkaa laskemaan. Toki mahdollisuus on saada kalaa koko päivän, ei se siitä ole kiinni. Mato-onginta tällä tavalla rannasta, tämä on joka miehen oikein. Tarkoittaa sitä, että sitä saa kuka tahansa tehdä. Ei ole mitään rajoitteita luvissa tai muissa. On joitakin paikkoja, jossa ei saa kalastaa mato-ongelta. Esimerkiksi kosket. Joessa koskipaikoille ei saa mennä mato-ongella kalastamaan, koska siellä on lohia. Ja taimenia ja taimenten ja lohien kalastaminen koskipaikoilta mato-ongella on kielletty. Sitten jos kalastaa uistimilla ja virvelillä, niin siihen pitää olla kalastuslupa maksettu. Kaikilla yli 15-vuotiailla ja alle 65-vuotiailla. Eläkeläiset saa kalastaa ilmasta. Otetaan tämä siimakampa käteen. Sen jälkeen lähdetään laittamaan siimaa sen ympärille tällä tavalla. Näin. Eli koukku kiinni ja sitten lähdetään pyörittämään. Pannaan se tuohon ongen päähän. Kuminauhalla. Paikalle. Noinikki. Ja nyt se on siinä seuraavaa kertaa varten. Ja sitten suojakorkki päälle, jos semmonen vielä tallessa on. Te haluatte tämmösen? Yes, tossa on tuo. Iso kala. Se on kuule siitä. Ai sillä voidaan ulkoa luoskuin. Mä ajattelin. No mitä tää on? No mitä? Katso,